No hei. Lupailin jo tammikuussa sitä videota, mutta flunssa, mahatauti, kaikki mahdollinen iski siihen pahaan saumaan. Eli nyt otetaanpa uusi yritys tähän helmikuulle. Ehkä ihmettelette, että näyttää vähän ouvolta tarkoituksella. Eli mulla on myös pyydetty kirjoittamaan tästä mun arkimeikistä. No, mennään helpon kaavan kautta ja tehdään tästä video. Eli nyt mä oon oikaissut sen verran. Eli niin kuin näkyy, niin mä oon meikannut toisen puolen kasvoista jo valmiiksi ja toinen puoli on täysin meikkaamaton. Eli näkyy, toivottavasti näkyy. Ja nyt mä sitten jatkan tämän toisen puolen valmiiksi. Normaalisti siis aina meikkaan tietenkin molemmat puolet tavallaan sillä en jätä näin, en tee toista puolta ensin ja toista puolta myöhemmin, vaan teen aina koko kerroksen niin kuin kerrallaan. Mä aloitan aina silmistä. Ihan siitä syystä, että siitä ei sit karise. Jos karisee jotain silmämeikkiä pois, niin se ei karise sen meikkipohjan päälle. Eli mulla on tämmönen Chanelin paletti. Sävy 33 Prelude, jossa on tämmösiä ruskehtavan sävyisiä nappeja. Ja mä otan tämmösen niin kuin toiseksi vaaleimman, jolla mä tavallaan pohjustan tuon koko liikkuvan luomen. Tämä meikki, mikä mulla on nyt kasvoilla, niin on oikeastaan semmonen niin kuin, kevyt arkimeikki. Eli mä ihan, jos mulla on kiire, niin mä vaan nopsaan laitan yhden kerroksen tätä koko liikkuvalle luomelle. Jos mä haluan tehdä tavallaan vähän syvempää meikkiä, niin mä lisään sitten tähän kolmiulotteisuutta sillä, että mä laitan tänne sisänurkkaan vähän vaaleampaa. Tässä on tämmönen aika vaalea, melkein valkoinen sävy. Mä laitan sitä nyt tänne toiselle puolelle, koska mä en laittanut sitä aikaisemmin. Eli sen. Ja sitten tämmöisellä ohuella siveltimellä teen tavallaan tällaisen niin kuin banaanimuotoisen jonkunlaisen varjostuksen tonne luovivakoon. Täytyy nyt todeta, että mä en oikeesti oo todellakaan mikään kauhean hyvä meikkaaja. Eli jos teillä on tähän jotain hyviä vinkkejä, niin saa laittaa kommenttiboksiin. Mutta tosiaan tavoite on vaan se, että laitan jonkunlaista syvyysvaikutelmaa sillä, että lisään tuon varjostuksen. Ja sitten häivyttelen. Mulla on tämmönen iso luomivärin siveli, millä mä sitten yleensä tavallaan pehmennän noita rajoja niin, ettei jää mitään semmoista tylsää selkeätä rajaa. Sitten jos mulla on oikein kiire, niin mä en laita edes mitään rajauksia, mutta hyvin usein käytän kuitenkin niin kuin jonkunlaista rajausta yläluomella. Tällä hetkellä mulla on tämmönen lumenen kiinteä eyelineri, mutta tää ei ole mun mielestä kauhean hyvä, koska tätä ei pysty terottamaan. Eli seuraavaksi mun pitäisi ostaa joku järkevä tussimainen. Sitäkään ei pysty terottamaan, mutta se on yleensä aina sitten sen siveltävän ansiosta terävä. Ja mä aloitan rajauksen täältä ulkonurkasta. Vedän pikkusen luomea ylöspäin ja teen pienillä tommosilla piirroilla ton rajauksen. Noin. Ja koska mä en tykkää kauhean tämmöisestä terävästä jäljestä, niin mä pehmennän tämmöisellä pienellä siipimäisellä siveltimellä tuota rajausta. Eli käytännössä siitä rajauksen päältä
vedän vaan tuolla siveltimellä niin, että se pehmenee se jälki. Jotenkin se ei ole niin kovan näköinen ja minun mielestä näyttää siistimmältä. Jos näyttää, että tulee, nyt musta näyttää, että tälle puolelle tuli paksumpi tosta rajauksesta kuin toiselle puolelle, niin silloin yleensä vaan tällä mun sillä luomivärillä, millä on pohjustanut sen koko luomen, niin vedän kevyesti tohon rajauksen päälle niin, että se pehmenee. Eli sillä tavallakin sitä voi sitten niinku korjailla. Sitten on yleensä tässä aina näitä muutama tommosen vanupuikkoja korjailuun, jos nyt näyttää, että jotain semmoista on tarvetta. Sitten yksi, mikä mulle on ihan ehdoton, on ripsien taivutus. Mulla on aika pitkät ripset, melko tuuheatkin, ei ole koskaan ollut mitään pidennyksiä. On kyllä niitä välillä aina harkinnut, mutta no, ehkä mä oon vähän saamatonkin niin, että en ole sit lähtenyt sitä asiaa viemään eteenpäin. Ja toisaalta on sit pelännyt, että mun omat ihan hyvät ripset menis jotenkin huonoksi. Eli mä taivutan ripset kahdessa osassa, ensin tuolta ulkonurkasta ja sitten vähän tuolta sisempää. Sitten laitan vedenkestävää ripsiväriä, joka mulla ainakin pitää erittäin hyvin ton taivutuksen. Mun tyyli levittää ripsaria on tommonen niin kuin pientä eestakaisin, miten tätä nyt sanoisi, harjaavaa liikettä. Ja nimenomaan tältä alapuolelta, ripsien alapinnalta. Samalla mä saan katsottua, että niihin ei jää mitään semmosia paakkuja. Noin. Nyt mä katson, että mikä mulla tuolla. Noin. Eli nyt mä oon laittanut ton silmän. Ja sitten mä jatkan tähän ihonmeikkaukseen. Eli no nyt tässä valossa näkyy varmaan aika hyvin, tai en tiedä näkyykö, mutta tää ero meikatun ja meikkaamattoman puolen välillä. Eli niin kuin olen kertonut, niin mulla on aika herkkä iho, joka reagoi melko voimakkaasti kaikkeen lämpötilan vaihteluun ja johonkin mausteisiin ruokiin ja tällaisiin. Eli mä en kauhean mielelläni esimerkiksi käy saunassa ollenkaan enää. Ihan perusarjessa, jos nopean meikin teen, niin käytän lumenen tämmöistä CC-voidetta, sävyä light, ja sit mulla on myös toi medium sävy. Mä nyt käytän tässä tätä. Toinen vaihtoehto, ja mitä yleensä käytän töissä, tää meikki mitä mä tässä teen, niin on tämmönen, mitä mä oon tehnyt eniten ehkä äitiyslomalla tai kotona ollessa. Jos mä kun mä menen töihin, niin mä jatkan varmaan tällä Lancomen Taint Idol Ultra meikkivoiteella, vai mikä se olikaan nyt sitten se uudistettu versio tuosta. Eli tää CC-voide on siinä mielessä mun mielestä hyvä, että tää on aika ohut, mutta jonkun verran kuitenkin peittää. Et mulla ei oo hirveästi sellaista varsinaista peitettävää. Eli ei ole sillä tavalla mitään niin kuin arpia tai näppyjä tai mitään muuta, mutta on niin kuin tätä paikallista punotusta jonkun verran. Välillä vähän enemmän ja välillä vähän vähemmän. Ja siihen mun mielestä tämmönen CC-voide on ihan riittävä. Nyt kun meillä on ollut ihan flunssaa, niin etenkin toi nenäalune on mulla aika punainen. No nyt näyttää ihan semmoiselta, on ihan tyytyväinen tähän peittoon. Mutta mä normaalisti laitan aina, koska edelleenkään en nuku tarpeeksi, niin laitan tähän silmien alle
Soul Plusk on tämmöstä meikkivoidetta. Tähän on olemassa ihan semmonen peiteaine silmän alusille erikseen. Eli semmonen tavallaan sinertävyyttä peittävä keltapohjainen. Mulla on se ollut, mutta se on loppunut ja mun pitäisi nyt ostaa sitä vähän lisää. Jos mä tarviin peittoa tähän poskialueelle enemmän, niin silloin voin käyttää tätä. Tai kerrostaa tätä CC-voidetta vähän enemmän. Eli pannaan sitä vaikka tonne vähän malliksi. Eli vois tosiaan siitä rakentaa tuon. Ja sitten oikeastaan ihon kanssa on nyt ihan tyytyväinen. Sitten on vielä toi kulmakarvat. Siihen käytän yleensä ihan tämmöstä harjaa. Ja kun on harjannut nuo kulmakarvat niin jonkunlaisen ojennuksen, niin sit pystyy näkemään, että kuinka paljon sinne tarvitaan lisää väriä. Mulla on aika tummat kulmakarvat luonnosta ja mun mielestä niin kun, muodoltaan semmoset ihan ok, eli ei mitään kauheasti tarvii lisäillä. Jonkun verran on tietysti niitä kohtia, mihin tarvii pikkusen väriä laittaa. Ja sen voi laittaa joko tällä lumenen tämmöisellä harmaaruskealla kynällä, tai sitten käytän jonkun verran myös tätä samaa, millä tein tuonne luomivakoon sen varjostuksen. Eli tässä Chanelin paletissa on tämmönen harmaanruskea sävy, joka myös käy mun mielestä kulmiin ihan hyvin. Eli sillä sitten toi muodon viimeistely onnistuu myös. Ja sitten siihen silmien kiinnitykseen mulla on tämmönen lumenen shaping wax. Eli värillinen muotoiluvaha. Ja ihan vaan kevyesti piirrän ton oman muodon. Näin. No sit viimeinen tietysti yksi mikä tekee mun mielestä aika ison osan tästä meikistä on poskipuna. Eli mä ostin silloin kun mä kävin viimeksi Helsingissä tämmösen Bobbi Brownin punertavan hyvin punaisen värisen puuterin sävy 2 Antica. Ja isolla tämmöisellä siveltimellä sitä laitan. Helpoin mun mielestä on määrittää se kohta, että mihin tätä pitää laittaa, niin jonkun verran niin kuin muotoilemalla kasvoja. Eli niitä pitäisi löytää tuo tavallaan kasvojen korkein kohta ja sitten se matalin kohta. Nyt mulla hiukset meinaa sotkeutua tähän. Mä ostin myös silloin tämmösen Bobbi Brownin highlighterin, jossa on monta tuommoista eri sävyä. Ja siitä yleensä vähän häivyttääkseni tätä poskipunaa, niin otan pari vetoa tästä highlighterista ja laitan tavallaan tuohon poskipään korkeimpaan kohtaan. Silloin se niin kuin kevenee mun mielestä tuo jälki, mitä tuosta poskipunasta on tullut, ja ei jää semmoista, ei näytä siltä, että on niin kuin sutasu siihen vai jotain. Eli nyt on niinku semmonen kevyt perusmeikki niinku koko naamalla. Mä oon aika huono käyttämään kaikkia huulipunia ja kiiltoja, mutta jos mä niitä käytän, niin ne on yleensä semmosia aika omien huulten sävyisiä. Yksi hyvä on tämmönen Shiseidan kiilto, mikä ollaan ollut aika pitkään. Eli
sitä levittämällä tulee mun mielestä jo ihan hyvä. Noin. Monesti mä teen niin, että mä meikkaan ensin ja sitten vasta laitan hiukset, koska hiukset on tässä touhussa vähän tiellä. Eli mä tykkään käyttää semmoista klipsua, jolla ne on vedetty ylös, mutta koska se näyttää niin hölmöltä, niin jätin sen nyt tästä videosta pois. Se mikä mulla on erityisesti tässä meikkauksessa hankaluus on nämä täältä kasvavat lyhyet hiukset. Eli nämä varsinkin pyörii tässä otsalla silleen, että ne on joko meikkivoiteessa hyvin helposti tai puuterissa tai aurinkopuuterissa tai missä hyvänsä, mutta kuitenkin niihin helposti tulee jotain. Siksi on hyvä, että olisi joku panta tai muu. Sellainen video tällä kertaa. Mulla siis on nyt tarkoitus, että mä tekisin näitä videoita useampiakin, aina yhden per kuukausi. Eli jos teillä on jotain erityisiä toiveita, mitä aiheita näihin haluaisitte, niin laitelkaa niitä tähän kommenttiboksiin myös. Varmaan ainakin sisustukseen liittyviä videoita on tulossa. Ja sit mulla olisi toiveissa, että mä voisin laittaa jonkun semmoisen, missä on tai ollaan jossain menossa muualla, ettei vaan täällä kotona. Mutta ei oikeastaan mitään muuta. Nyt mä katson mitä kello on. Aika paljon pitää lähteä hakemaan tyttöä kerhosta. Eli oikein hyvää päivää kaikille. Moikka!